Kyllä on jäänyt Honralla niin vähin ajelu tänä kesänä, että nyt kun on syyskuun 28. päivä vielä iltapäivällä hieno ilma, jopa suhteellisen lämmin, niin pitää vähän yrittää jotain pitempään. Siellä on nyt mittaris 20 000 ja 20 009 kilometriä. Katsotaan paljonko sitä saisi. Ei mitään maratonta, mutta jonkinlainen matka kuitenkin. No niin, ensimmäiset 80 kilometriä tultiin tänne Vimpelin Lakiaharjun serpentiinitie Muumitalolle. Tämä on hyvä kusipaikka aina kun viittii vaan kiivetä tänne tuon mutkaisen tien. On Vimpelin kalasatama. Tää Lappajärvi täältä päin näyttää yllättävän pieneltä. Siinä vähän häirittää tuo Kärnän saaren olemassaolo. Kyllähän se aukeaa tuolta sinne toisellekin puolelle tuolta jostain, mutta tietysti ei se näin sivusuunnassa aivan hirvittävä pitkä matka olekaan, mutta pituuttahan sillä on sellainen, taitaa olla reilu 30 kilometriä tuolla järvellä. No joo. Periaatteessa tuollainen Lappajärven kiertäminenhän se oli 208 kilometriä. Tuntuu kyllä paljon pidemmältä. Kylmä oli koko matka. Aurinko kyllä paistaa mollas, mutta ei se pitää enää lämmittää.